Kapteeni Nelli Laitinen, melkoinen startti turnaukselle, 10-0. Onnittelut voitosta. Kiitos paljon. 0+5 sinun pisteet. Muistatko, koska olet viimeksi maaottelussa syöttänyt 5 maalia? No en ole tainnut koskaan syöttää näin paljon maaleja. Aika paljon tehtiinkin, että kyllähän siinä pari syöttöä olisi pitänytkin sitten tulla. Numeroiden valossa oli ihan selvä peli. Miltä tuntui kaukalossa? No oli taas kiva päästä niin kuin tänne tyttöihin pelaamaan ja totta kai oli aika paljon heikompi vastus, että oltiin aika paljon tuolla hyökkäyspäässä, mutta huomenna tulee kovempi vastus sitten. Niin, naisleijonissa olet pelannut tällä kaudella jo 6 maaottelua, mutta tämä oli tosiaan ensimmäinen nyt tyttöleijonissa. Mites nämä pelit eroavat toisistaan? No naisissa on paljon fyysisempää ja se tempo on jotenkin vielä kovempaa, että sillä ei ero. Vajaa 3 kuukautta MM-kisojen alkuun. Minkälainen joukkue teillä löytyy tuolta kopista? No siellä on tosi nuoria pelaajia, tosi taitavia ja vikkeliä ja sellaisia. Ei ehkä ole niin puheliaita tuolla kopissa, mutta sitten kentällä tosi taidokkaita pelaajia. Viime kaudella MM-pronssia. Pysytäänkö mitalikannassa? Kyllä, sitä mitalia lähdetään hakemaan sieltä kisoista.